Hei, mun nimi on Satu Pihlaja. Mä oon psykoterapeutti ja psykologi ja teen väitöskirjaa nettiterapioista. Tänään puhun teille siitä, miten terapiaa ja erilaisia palveluita nykyisin tehdään netissä ja vähän, että millä tavalla se internet on vaikuttanut tähän palveluiden tarjoamiseen ja miten se vaikuttaa meidän vuorovaikutukseen meidän asiakkaiden kanssa. Ja erityisesti käydään läpi vähän kirjoittamalla viestimistä ja siihen saatte myös joitakin vinkkejä.